Vitohan tarkoittaa swahilin kielellä hiomattomia timantteja. Yritetään hioa niistä timanteista sitten täällä loistavia ja toivottavasti sitten pärjää myöskin siellä omassa kotimaassaan. Hyvä, että on ollut paljon lahjoittajia täällä Suomessa sitten, että liikuntavälineet tulee stadiumilta. Majoitukset ollaan saatu nyt Helsinki Cupilta ja Laajasalo-opistolta myöskin aikaisemmin. Ja kuljetukset tulee sitten Helsinki Cupilta ja sitten taksipalvelu Harri Kouvalainen kuljettaa myöskin pelaajia. Ruokatarvikkeet ollaan saatu lahjoitukseen ja nyt Euran pallo oli tietysti koko ajan voimakkaasti tässä kanssa. Satakunta-lehtihän sen tiivisti aika nopeasti siihen, että yhdessä tunnissa jää oli murskattu näiden pelaajien ympäriltä. Et jalkapallo oli sitten yhteinen kieli. Meidän vierailuohjelmat oli tosi kivoja, että me käytiin sitten kotivierailulla, nähtiin miten ihmiset asuu siellä, että pojat kutsu omaan kotinsa ja pelaamaan omaa Nintendoansa tai omaa Viitä. Ja sitten se, mikä oli kiva kanssa, oli se Säkylän jäähallivierailu, että pojat pääsi näkemään ensimmäistä kertaa elämässään jäätä muualla kuin lasissa. Tansanialaiset on hyvin ennakkoluulottomia ja toisaalta siis se, mitä mä ihailen afrikkalaisissa yleensäkin suunnattomasti, on siinä, että ne ajattelee kaikista ihmisistä aina ensiksi hyvää. Ja ne miettii, että toi on varmaan hyvä ihminen, kunnes toisin todistetaan. Ja ehkä uskonto on myöskin sitten niin paljon tärkeämpi kuin meille. Niin ne pitkälti ajattelee, että kaikella toiminnalla täällä on kuitenkin joku kantava voima, joku isompi voima, joka meidätkin on tänne tuonut. Että me kiitetään Jumalaa siitä, että meidät on päästetty tänne pelaamaan jalkapalloa. Me ollaan saatu tutustua näihin ihaniin ihmisiin. Tansanialaisista tuo mukanaan sitä kasvupähkinää, jota me sitten täällä myydään, se menee 3 päivässä ja siitä jää sen verran voittoa, että me saadaan maksettua se pähkinä ja sitten me pystytään maksamaan myöskin pojille pieni päiväraha siitä, että ne on harjoitellut vuoden. Ja valmentajille myöskin, että pojat saa 50, tai tytöt, pojat ja tytöt saa molemmat 50 silloin, kun ne on täällä Suomessa, että ne voi ostaa sitten jotakin kivoja hyödyllisiä asioita, mitä täällä he ajattelevat, vaikka koulutarvikkeita tai palloja tai jotakin tuliaisia perheelle. Thank you.
FC Vito iloisesti. FC Vito loistojengi. FC Vito rules. Torstaina lähdettiin sitten sinne Lintzille. Vielä kaikkien ystävien kesken oli sitten saunailta tuolla. Sinne tuli paljon porukkaa hurraamaan FC Viton lähtemistä. Ja he sai siellä sitten sieltä Iisan Tamine lastenvaateliikkeestä, niin sai paljon vaatteita ja sitten sai vielä noin reput selkään, missä oli paljon koulutarvikkeita mukana. Ja sitten ehkä se huippu, mitä he venasi siinä koko ajan, niin se opettaja Tuule, joka oli valmentaja, niin hän sai sen kannettavan tietokoneen, mikä oli hänen mielestään ihan mieletön lahja. Sitten taas pojat, kun ne sai kännykät, kun ne sai valita sitten, että kuka saa kännykän, minkäkin kännykän, niin se oli niille tosi upea asia, niin kuuntelin niitä radioita sitten siinä. Yksi pallo kaikille pelaajille. Täällä mentiin niin kuin satalasissa suunnilleen joka päivä kokonaisuudessaan, niin niillä menee vielä monta viikkoa, jopa monta vuotta, että ne pystyy sulattamaan kaiken tämän, mitä tapahtui Suomessa siinä kahden viikon aikana. Ja mä sain tuossa myöskin sellaisen 15 sekunnin videopätkän, kun se bussi saapui Kilvaan, mistä pojat tuli ulos, niin oli ne vanhemmat kyllä todella onnellisia, kun ne saivat poikansa takaisin. Et kyllä koti on heillekin tietysti koti.